Testataan, kuuluuko selostusääni. Halo. Testing 1, 2, 3.
Testataan ääntä. Kuuluuko? Testataan ääntä. 1, 2, 3. Puhun ja testaan. No niin, tervetuloa Poolistriimin pariin. Ollaan saatu selostajakin sopivasti pelipöytien taakse jemmaan. Eli mun nimi on Sami Korhonen, te olette seuraamassa Kulttuuritalolta Suomen mestaruuskisoja. Ollaan aloitettu pelit. Yhdeksään voittoon pelataan. Meillä on lähetyksessä kahden pöydän katselumahdollisuus, eli tällaisella leveä kulmalla. Valaistusta ollaan säädetty tässä striimin aikana, toivottavasti se kelpaa teille. Kuten tiedätte, sm.spil.fiistä löytyy myös muita striimejä, eli sieltä tulee snooker-striimi livenä ilman selostusta, mutta äänien kerran. Ja Jarno Ahola on puikoissa noiden muiden lajien selostamisessa, eli sieltä tulee Kaisaa, Karaa ja Pyramidia, jota voi seurata sitten Jarnon selostuksella. Ja me katsotaan ysipallon yleistä semifinaalia. Aki Heiskanen Galaxy United vastaan Jani Siekkinen Helsingin Baribal. Ja toisella pöydällä Abbas Al-Mariati Tyrvään Biljardi vastaan Markus Juva Helsingin Ritsistä. Lives Kora raahaa pikkasen perässä, eli tuolta verkkosivujen kautta ei nähdä tällä hetkellä tuloksia jostain syystä. Joo, tässä hieman kaiveltiin noita tuloksia. Ne tosiaan ei löydy tulokset kohdan alta, vaan tulos seuranta, eli tuloksesta tulee valmiit tulokset. Eli tosiaan tässä pulpöytä ykkösellä, joka on meistä katsottuna oikealla, Jani Siekkinen johtaa Akia 2-1, ja toisella pöydällä Markus Juva johtaa Appasia 2-0. Appas Al-Mariati pöydällä ja Jani Siekkinen pöydällä, ykköspöydällä.
Yleisökin on alkanut saapua paikalle. Ja te myös. Väsyneet tai kaukana olevat pääsette seuraamaan täältä netin välityksellä näitä otteluita, mikä tietysti hyvä on. Tosiaan sm.spil.fi, sieltä löytyy kaikkien otteluiden seuranta, tulosseuranta ja livestriimejä löytyy snookerpöydältä ilman selostusta ja tällä hetkellä pyramidiin selostaa Jarno Ahola. Ja äänessä puulipöytien selostajana Sami RZ Korhonen. Kun katsotaan Jani Siekkisen työskentelyä oikealla ja tässä etuvasemmalla Markus Mava Juva. Markuksella hyvä paikka ottaa kuristusote tästä ottelusta menemällä 3-0 johtoon. Ja Siekkinen 2-1 johdossa yrittää hieman hankalahkoa karaa ilmeisesti. Mutta toisaalta voi olla, että oli ihan safety kyseessä, mutta avoin pallo jää. Näkyvä pallo Akille. Hankala nähdä tästä kyllä hyökkäystä. Edes pankki yli keskelle ei onnistuisi. Mutta no tosta on kyllä hankala sanoa. Näytti jopa siltä, että Aki yritti kiristää. Kivi ei ainakaan tullut päätyvalliin, mikä olisi hankaloittanut Janin jatkoa. Näyttää, että Janilla olisi hyvä paikka kasvattaa johtoa. Hieno lyönti Juvalta. Tiukka kulma. Pallo säkkiin ja vielä päällekin ilmeisesti. Täällä eilen ollaan pystytetty pöytiä. Minulla oli hetki aikaa jutella oman kerhon Jani Siekkisen kanssa ennen pelin alkua ja totesin lämmittelyiden jälkeen, että on muuten sitten liukkaat verat. Ja siitä se on. Täällä on aivan bränikät verat ja pöydät pystytetty tätä huipputapahtumaa varten. Suomen Pilesliitto juhlii 40-vuotis päiväänsä myös tänään. Joten senkin takia kannattaa tulla käymään täällä kulttuuritalolla. Illallislippuja käsittääkseni on vielä myynnissä. Tarkistakaa tilanteet tuolta Spillin sivujen kautta. Siekkisellä aika perus layout tästä eteenpäin. Päällävedossa on leikkuutta. Mutta ihan perus alapallolla voi olla hankala päästä hyvälle kulmalle seiskalla. Jani katselee siitä, että mikä olisi hyvä jättöpaikka. Kyllä siinä on tarpeeksi leikkuuta. Jani pelaa tästä alapallolla. Riittävälle leikkuulle seiskalle. Ohkasta oikeaan kulmaan ja mustan kasin päälle. Kivi jää vähän pitkälle tuosta kulmasta, mutta sopivan ajan
rauhoittaakseen itseään lyönti. Säkitys onnistuu. Ysille jää pikkasen kulmaa. Ja ysi uppaa. Siekki se loistava unelma-alku. Tää oli ennalta katsottuna paperilla, niin ranking Aki Heiskasen johtoa tietysti odotettiin. Mutta näin se on. Tulosta on ollut 3-1. Siekkinen ja Heiskanen on kohdannut Suomen mestaruussarjassa aikaisemminkin muutamassa 8-kupin ja semifinaalin paikassa. Ja kaikilla kerralla Aki Heiskanen on ollut parempi, mutta olisiko nyt oiva tilaisuus? Pelimuoto täällä poolin semifinaaleissa on vuoroaloitukset Magic Rackillä. 9 palloa ja pelataan 9 voittoon. Eli kun jompikumpi pelaajista saa 9 voittoa alle, on finaalipaikka varmistunut. Muista pelipöydistä voitaisiin sen verran mainita, että Kaisan ensimmäinen erä on vielä kesken. Vasanen johtaa siellä 58-29, Kari Tunturia. Karan pöydällä Sami Hannula johtaa 12-6, Samuli Hynnistä. Ja Pyramiidissa Petri Pohjola johtaa Marko Rautiaista 2-1. Snookerissa Kimmo Long johtaa ensimmäistä erää pisteessä 61. Esa Oikarinen 34. Appas taas ottanut peliä. Peli Juvalle vielä 2-1. Siekkiseltä vähän railakkaampaa päällevetoa. Siekkinen johtaa tosiaan 9 voittoon 3-1. Ja Siekkinen siis oikealla punaisessa liivissä. Erittäin tyylikkäästi pukeutuneena. Siinä sitten hieman sitä kuuluisaa kyysoppaa. Kivi on liimat kasissa ja Aki joutuu lähteä hakemaan osumaa ikävästi, ehkä jopa kahdesta vallista, sivu-sivu tai sivupääty kulmajannan myöten ehkä edes ottaa yhdestä vallista osumaa. Sen verran liimattua on. Vasen sivari, sivu-sivua ja silti menee ohitte. Erittäin hyvä safety Janilta. Näissä molemmissa pöydissä pelataan siis semifinaalia, eli näistä häviäjät joutuvat tyytymään jaettuun kolmanteen sijaan, eli pronssimitaliin, ja voittajat pääsee pelaamaan finaaliin, joka pelataan myöhemmin päivällä, ja sieltä sitten hopea- ja kultamitali jaetaan.
Pelit on tosiaan käynnissä täällä Kulttuuritalolla Helsingissä. Tarkempia osoitteita, jos tarvitsee tulla paikalle, www.kulttuuritalo.fi. Sanoin, että Jani on kyllä lähtenyt tähän peliin hyvällä asenteella. Aamupelit on aina pahoja itse kullakin, mutta 9.30 alkavat pelit, niin on erikoisen aikaisin. Kaudella kaikki pelit on alkanut 10:00, joten on vaatinut muutaman kupin kahvia tähän käynnistyminen. Janilla hyvän näköinen pääleveto, pikkasen leikkuuteen, että päästään vetämään Alsala siitä kasin päälle. Keppi joutuu pikkasen kohottaa, koska on niin lähellä sivuvallia toi kivi, mutta ei minkäänlaisia hankaluuksia, tekniikka pelaa. Janilla ei henkilökohtaista kultamitalia puulista tai muista lajeista vielä ole, mutta useampi mitalli paria joukkueen SM-kisoista. Tällä ysillä 4-1 johtoon. 9 voittoa kun pelataan, niin se on puoliväli lähes ohitettu. Tänä vuonna ollaan tosiaan juhlavuosi, Pidetliitto 40 vuotta, hieman raskaammalla kalustolla liikenteessä. Täytyy sanoa, että Aholan veljekset sai mutkin ylipuhuttua. Täällä on yksi ohjattava kamera tuolla ylävaloissa, josta selostuskoppi, joka on ihan kolmannessa kerroksessa tuolla sivussa täysin, jossa voi käyttää vähän enemmän ääntäkin. Sieltä tulee Kaisa, Kara ja Pyramidi otteluita ja sen lisäksi suorat striimit teille snooker- ja poolipöydiltä, joten aikamoista herkkua tarjolla niille, jotka eivät paikan päälle ole päässeet. Liput tänne tapahtumaan maksavat 10 €. Yleisölle on vapaa pääsy ja kuten striimistäkin näette, niin paikkoja vielä on. Kultsalla on istumatilaa vaikka muille jakaa. Mutta olisi hienoa, jos nähtäisiin enemmän yleisöä täällä näin. Tää on kumminkin kauden huipentuma. Nyt ratkaistaan, ketkä on parhaimmista parhaimpia. Best of the best of the best. Hi, I'm Ed Winchester. Vappukin on ohitte, mutta pikkasen piristystä päivää. Siekkinen jälleen pöydällä. Täällä pallo ei aivan tehnyt tahdottua tulosta. Vasemmalla puolella Juva siirtyy 3-1 johtoon tällä ysillä. Siekkisellä tiukka paikka. Johto on tällä hetkellä 4-1, mutta ei aivan optimitilanne jatkaa sarjaa kyllä. Nyt haetaan ohkaista keskelle oikeaan keskipussiin ja
yläpiikkiin, takapiikkiin niin sanotusti, lyöntilinjalta ja Heiskanen pöydälle. Aki Rabbit Heiskanen on tunnettu vauhdikkaasta pelistä. On lähes dominoinut kautta. Menestynyt EM-kisoissa, saanut hyvää potkua sieltä peleihin. Ja tuonut mukavaa vaihtelua. Aiemmin Petri Makkonen on ollut täysin pitelemätön ja nyt on mukava nähdä, että Petun menestyksen myötä niin on muutkin pelaajat nostanut tasoaan ja se on näkynyt kyllä yleisestikin Suomen puulitason nousuna mielestäni. Petri Makkosta ei nähdä täällä. Kulttuuritalopaikkaa ei tullut 9 ballosta, mutta Petri Makkonen on pelaamassa Eurotuuria. Eli Euroopan ja ihan maailmanlaajuisien huippujen kohtaaminen. Viimeiset mitä olen kuullut Petusta, niin Petu oli pelannut tiensä 32 kuppiin ja käsittääkseni voittanutkin siellä pelin vielä siinä 32 kupissa. Sillä aikaa kun katsottiin Juvan tyhjennystä pöytään ja siekki sen, niin mä vilkaisen teidän puolesta täältä eurotouronline.eu:sta tuloksia. Katsotaan. Joo, 32 kupissa Petri Makkonen voitti Mikko Balazan 9-2. Ja on siis viimeisen 16 joukossa, joka ei ole vielä käynnistynyt. Käynnistyy käsittääkseni tunnin päästä. Petri Makkosella on Thomas Kaplan, Puolan hirmu käsittääkseni. Nelinkertainen mestari Puolasta, juniori, no ei ehkä enää junioriksi voisi sanoa, 84 syntynyt. Mitäs siitä tulee, 28 vuotta. Joo, ei tosiaankaan ole ihan junioripelaaja enää näistä, vaan vanha mieli pyöristelee vuosia. Sillä aikaa, kun katseltiin vähän Eurotour-tuloksia, niin pöydällä on lyöjä juuri vaihtunut. Kivi ja ysi pöydällä, eli varmaan jonkinlainen ohilyönti. Katsellaan, miten tästä Aki käyttää paikan. Erittäin pitkä ja hankala ysi. Mutta tällä olisi hyvä päästä peliin. 5-1 on kumminkin puolivälin ylittänyt. Ei mene. Ei edes tuurilla räväkkää kova lyönti, mutta en tiedä, olisiko tuota pocket speedilläkään tuolla kulmalla mennyt säkkiin. Kyllä se oli ohi kuin ohi. Janilla raivoisia napleilujen kerran. 5-1 johto. Täällä Kultsalla on aikaisemminkin nähty aivan hassuja tuloksia. 8-0 ja 8-1 tai jotain tällaista ihan maksimaalisen ihmeellisiä tuloksia, kun tiedetään, että kaikki tänne päässeet pelaajat on sitä ihan huippukastia, mutta niin ne pallot pyörähtää ja pientä jännitystä tuon yleisön edessä ehkä
Mestissarja kumminkin pelataan normaaleilla tutuilla saleilla ja jopa pubimaisissa olosuhteissa verrattuna mitä täällä Kultsalla pelit on, kulttuuritalon pelit on järjestetty tuohon päälavalle ja yleisöllä mahdollisuus päästä hyvinkin lähelle katsomaan näitä pelejä. Paikalla ei soi musiikkia, joten sen takia tämä selostuskin ehkä pikkasen hiljempaa kuin tuota Jarnon äänellä varmaan tulee. Siekkinen siis 5-1 johdossa. Ja Juva tässä näin varmistelee juuri viimeisellä ysillä niin 4-1 johtoon nousemista. Ja muutama taputus sieltä Markus Juvallekin. Markus on joissain piireissä moitettu tai keskustelu herättänyt hänen tietty hitaus peleissä. Ratkaisuiden valinta ja lyöntitahti on ehkä hitaampi kuin muutamalla muulla huipulla. Mutta tässä on hyvä katsoa, pelit on käynnistynyt samaan aikaan ja ero on 1 freimi. Eli Juva johtaa 4-1, kun Jani Siekkinen johtaa 5-1. Ei voida sanoa mistään merkittävästä hitaamasta pelistä. Voitte tosiaan tuonne Suomen Biljardiliiton palstalle jättää kysymyksiä ja viestejä, mikäli askarruttaa. Varsinaisen live-striimin, jota Jarno vetää, niin kommentit, jotka tuolta Jarno-striimin alta jättää, niin ne ei valitettavasti näy mulle. Joten spiel.fi/forum ja siellä yleinen keskustelualue, niin siellä on ainakin mahdollisuus ketjuun kirjoittaa kommentteja. Toinen vaihtoehto on laittaa Sami Koroselle Facebookissa viestiä, niin pyrin lukemaan ne ja kommentoimaan. Akilla hyvä pitkä lyönti. Päällönveto. En osaa sanoa, näkyykö nyt kohdepallo. Akilla näitä mitalleja tietysti pitkän uransa takia jo aika monta. Jos joukkoja ja juniorimestaruudet lasketaan, niin 49 mitalia kaverilla. Kyllähän se kolmonen näkyy, oli hetken aikaa pihalla tuosta kiven sijainnista pahoittelun. Akilla viimeisin saavutus joukkojen kavereensa kanssa 2013 joukkojen EMHP ja 2012 EM-pronssi ja joukkojen EM-pronssi Suomen mestaruuskisoista, niin tältä vuodelta 8-pallon pronssi. 10-pallon hopea ja viime vuodelta 9-pallon kulta ja 10-pallon pronssi ja straightin kulta. Eli kohtuu kirkkaissa väreissä ja hallitseva 9-pallon Suomen mestari siis tässä kyseessä. Siekkisellä tosiaan puulisaavutukset pari SM-kisoista. Pronssia tai hopeata, nyt pahoittelu, niin en muista. 8-pallosta joka tapauksessa viime vuodelta pronssi
ja joukkueen SM-pronssi 2011. Markus Juval myös paljon menestystä. Euratuuri osakilpailuvoitto 2005 vuodelta. Joukkue EM-kultaa. 14 Streetin kultaa 2003. 9 pallosta kultaa 2004. Ja paljon muita mitalleja uran aikana tullut. Appasin viimeisaikaisimmat saavutukset on 10-pallon SM-kulta tältä kuluneelta kaudelta. Junioreissa kultaa ja muutama hopea bronssi mitalli myös plakkarissa. Aki taistelee erän itselleen. Pahoittelun. Striimissä tosiaan ollaan paikallisen mobiiliverkon datayhteyksien varassa. Se tarkoittaa sitä, että mitä enemmän yleisö käyttää omia internetvälineitä Soneran verkossa, niin saattaa tulla pientä nykimistä tässä näin. Päästriimi tulee langallisella internetillä eikä pätki niin paljon, joten Jarno Ahola pääsee siellä selostelemaan vähän priimomman yhteyksien varassa. Me ollaan 4G-verkossa ja tosiaan pahoittelut, jos tulee väliaikaisia pyykimisiä, jos menee oikein huonoksi, laittakaa viestiä, me pudotetaan tätä lähetyksen tasoa silloin. Janille breikki. Peli tosiaan Janille vielä 5-2, mukaan tuntunen johto, mutta kolme erää voi heilahtaa suuntaan tai toiseen hyvinkin helposti. Nämä pelit pelataan 9 voittoon. Toisella pöydällä jaa. Olen saattanut olla tuosta toisen pöydän tulostilanteesta väärässä. Tulosseuranta näyttää, että siellä olisi vielä 3-1. Katsoin ehkä liian aikaisin sen tuloksen ja ynnäsin itse yhden lisää. Eli kyllä siellä mennään hitaampaa tahtia, viitaten aikaisempaa keskusteluun. Ja nyt Juvalla mahdollisuus näiden kahden pallon jälkeen siirtyä 4-1 johtoon. Kyllä. Tuolla lyönnillä Markus Juva 4-1 johtoon. Toivottavasti molemmat perässä olijat, Aki ja Abbas, molemmat sieltä Tampereen suunnalta, niin löytäisivät uuden vaihteen ja tekisivät otteluista tiukkoja.
annetaan pallo jäädä näkyviin. Tuosta kutosen ohi kakkonen keskelle ja kolmasta kulmaan. Kyllä. Pikkasen juoksee kivi pidemmälle. Ei saa tukikättä ehkä niin helposti tohon. Veralle siinä on 8 ja 9 takana. Jani katselee sieltä nelosen päälle vetopaikkaa, eli alapallo pöydän oikeaan laitaan ja sieltä ei mikään helpoin päälle veto. Joo, Aasa ei kyllä lähde samalla lailla kuin Jani halusi ja ohi veto, eikä päälle vetoa tuu. Akilla paikka. Pallot ihan kohtuu tehtävissä tästä näin. Joo. Nyt joutuu vähän ohkaista lyömään. Ehkä ottaa nyt hipsun 9 tässä. Ei. Pelaa välistä. 8 on ilmeisesti sen verran hyvin. Tulospöydän merkkailussa saatiin vähän tärinä aikaiseksi meidän striimiin ja oli käytävä huomauttamassa. Hieno ylilyönti Akilta. Tiukkaan paikkaan hyvä ratkaisu. Mä mietinkin sitä, että varmistaakseen, ettei päälävedolla tarvitse tehdä, että jos sen ysin olisi siirtänyt sit pois. Nyt pitkä 9-10. Se on säkissä. Aki nousee 3-5. Voi sanoa, että kannoilla pysytään.
tuloksia on nyt päivitetty. Viereiselläkin pöydällä kyllä oli sen verran vissiin oikeassa, että nyt siellä on Juva Almariaati tilanteessa Juvalle 5-1 ja tyhjentämässä pöytää. Eli vain 2 freimiä perässä ja piakkoin vain 1 freimin perässä tuloksissa tätä oikeanpuolimmaista pöytää. Juvalla siinä päälleveron suhteen kivi jää niin sanotusti kynteen eli lähelle sivuvallia ja tällaiset lyönnit ei missään tapauksessa ole helppoja eikä mitä haluttaisi ysille. Ei hankaluuksia, Juva säkittää ja nousee 6-1 johtoon. Tässä on nyt kääntynyt tämän vasemman semifinaalin peli niin, että Juva vie ja taistelee ja on ottanut ison johdon, kun taas tämä enemmän selostamamme peli, Aki Heiskanen, Jani Siekkinen peli on kääntynyt tasaisemmaksi. Ja juuri kun pääsin sanomasta, niin Akilta upea säkitys alkaa löytyä ehkä taas lyöntiin uskoa ja noin pitkätkin uppoa. Alkupelissä Akilla oli selvästikin hankaluuksia. Isommalla leikkuulla olleet pallot menivät ohi ja ainakin 1-9 ohilyöntikin löytyi sieltä. Ja nyt selvästikin itseluottamus taas palannut ja pallot alkaa menee säkkiin pöydän. Myös pöytään tottuminen on varmaan nyt. Miten sen sanoisin? Pöytään on totuttu. Kaksi palloa vielä, niin Aki kaventaa tilanteen 4-5. Vähän laiska nousu siinä kivellä ja jää Akille enemmän leikkuuta kuin ehkä toivoin. Tällä ysillä peli 4-5. No niin, seuratkaa hetken aikaa pelejä. Selostaja pitää luovan tauon.
No niin, ja Siekkinen hoitanut itsensä ihan loistavaan tilanteeseen. 7-4 johto. 9 voittoon on, voi sanoa jo, aavistelen voittoa tässä näin Baribalin pelaajalle. Pitkä kasi. Joutuu keskittymään kyllä päällevetoon tässä. Liukas verran sitten tekee pienen tempun siinä. No, kyllä se ysi keskellekin menee. Mutta oletan, että hän yritti päällevetoa kulmaan. Hieno säkytys. Loistolyönti Janilta. Vasemmanpuolemaisella pöydällä. Tosiaan 6-2 tilanne. Markus Juva johtaa Basi Appas pöydällä. Nyt olisi hyvät paikat kyllä. Ei varmaan paljon parempia enää tarjoilla. Tästä Almariati hyvään nousuun, niin saadaan uutta jännitystä siihenkin semifinaaliin. Jani Siekkinen tosiaan 8-4 johdossa. Ja kun tässä tehdään pakkaa, niin seurataan hieman Appasin paikkoja. Akilta pallobreikki. Pallobreikistä. Ykkönen näkyy. Jaha. Sitä se tekee, kun sellaista vähän hämmennettiin. Täällä oli Kaisan toinen semifinalisti käymässä moikkaamassa. Akilla nyt siis paikka. En oikein nähnyt, mitä siinä breikissä tapahtui, ja selosti väärin, pahoitteluni. Tässä siis Akin paikka nyt. Kaventaa vielä ottelua. Peli tosiaan 8-4 Janille ja 9 voittoa pelataan, niin nyt ollaan niin, kuin niin sanotusti veitsen terällä. Aki ei voi hävitä enää erääkään tai joutuu tyytymään pronssimitaliin tänään. Muiden lajien striimissä tosiaan Petri Pohjola ja Jaarno Ahola selostamassa, käykää kuuntelemassa sitäkin pari vaaliakkoa välillä, ainakin jos puulipelit päättyy. Tiedän, että moni haluaa seurata näitä puulilajeja aikaisempina vuosina, niin ollaan jouduttu tinkimään näistä semifinaaleista. Ollaan näytetty vaihdellen eri otteluita. Nyt kaikki puulipelit tulevat suorana lähetyksenä ja tallentuvat myös myöhempiä katselukertoja varten.
Aki kaventaa pelin 5-8. Saa ansaitut aplodit siitä. Nyt tsemppausta vähän. Appasilla paikka Juhan ohilyönnin jälkeen. Muissa lajeissa tosiaankin Kaisa Ville Pasanen jo tunnin verran johti 58 ja Risat Kari Tunturia vastaan, mutta kaisamaiseen tapaan siitä tuli sitten vähän nylppäystä. Ottelu meni, tai ensimmäinen erä meni rankkareille ja siellä Kari sai muutamia tehtyä, mutta Ville sai ratkaisevan erän itselleen eli johtaa 1-0 Kaisan ensimmäistä semifinaalia. Karassa 25 karaan pelattu peli päättynyt Sami Hannulan voittoon. 25-13 Samuli Hynninen jäi kolmannelle siellä. Seuraava pyramiidi. Itse asiassa en näkään tuota seuraavaa pyramiidia, koska se alkaa, mutta ensimmäinen semifinaali päättyi Petri Pohjolaan 5-1 jo voittoon Marko Rautiaisesta, ja tosiaan Petri on nyt mukana selostuskopissa. Snookerissa Kimmo Long johtaa kahdella erällä Esa Aikarisen yhtä vastaan, ja freimi on aluillaan, siellä ei pisteitä vielä tehty. Oikealla puolella tosiaan tätä striimiä Jani Siekkinen johtaa 8-5 Aki Heiskasta, ja vasemmalla puolella Abbas Almariati kaventaa 3-6. Palloissa ei suoranaisia klimppejä ole. Pallot eivät ole kiinni toisissaan, mutta aika lailla päällevetot ovat hankalia, koska noin pallot ovat aika läheisessä ryppäässä tuossa aloituspakan lähettyvillä. No niin, no se ratkee. Se erä ratkee sitten Aki Heiskasen. Mä miettinkin, mitä se mittaili tossa, mutta 9 ratsulla. Eli 9 pallossa muuten lyöntipallot lyödään numerojärjestyksessä. Aina pöydällä pienimpään numeroon pitää osua 1-9. Mutta ratsastain tai karalla, kunhan ensin osuu pienimpään palloon 9, säkitys voittaa freimin. Ja tilanteessa 5-8 Aki Heiskanen ottaa aika lisän. Itse asiassa Appas Juva 3-6 tilanteessa myös aika lisällä. Eli nyt on oiva tilaisuus vilkaista vähän muitakin striimejä. Mä kerron teille kumminkin tuloksia, jos haluatte pysyä tällä kanavalla. Ville Pasanen toisesta erästä mennyt 28-5 johtoon. Snookerin semifinaali pelataan 4 voittoon. Siellä freimi 0-0 tilanteessa vielä Kimmon johtaessa 2-1. Ja muita pelejä ei olekaan kesken. Eli jos haluatte
Pasasen Ville otteita katsoa, joka itsekin on selostajamiehiä, tekee sitä jo lähes ammatikseen tuolla Eurosport-kanavalla. Hänen otteita voitte katsoa tuolta sm.spil.fi sivuston kautta, siellä on linkit noihin muihinkin live-lähetyksiin. Tosiaan tässä odotellaan timeouttien päättymistä. Appas ja Juva on palannut jo pöydän ääreen. Erä ei ole vielä siellä käynnistynyt. Aki Heiskanen, Jani Siekkinen vielä tauolla. Eli molemmilla pelaajilla yksi timeoutti. Ja odotellaan, että nämä puulipelit käynnistyisivät pikkuhiljaa. No niin, ja Aki Heiskanen valmiina aloittamaan. Timeoutit on pidetty. Ja sama myös toisella pöydällä. Abbas on valmis aloittaa omansa. Juteltiin tuossa tuomarin kanssa vähän sijoittautumisesta striimin edessä, ja hän on ihan hyvin onnistunut olemaan tässä välissä, ja ei estä kyllä kummankaan pöydän näkyvyyttä, kuten huomaatte. Akilla pallo breikistä, mutta pitkä kakkonen ei uppoa, ja Jani Siekkinen pöydälle. En tiedä, näkyykö toi kakkonen enää tuolta kasin takaa. Mutta ainakin varmaan paikka on yrittää oma ykkösen päätyvallin kautta safety. Ja katsotaan, aikamoinen ohut siivu. Ei, kyllä tässä mentiin. Kyllä mentiin säkkiin asti. Mutta ei nakkia matkalla, ja kivi uppoaa kulmasäkkiin. Nyt on Akilla kyllä selvästikin momentumi, se kuuluisa peli flow hänen puolellaan siinä hyvällä ratsulla erä itselleen, ja nyt pienestä Janin virheestä niin jälleen paikka. Tää oli jo 8-5. Mitä lieneenkin, olisiko ollut 8-4kin, mutta nyt pelitilanne 6-8. Voidaan saada aika jännittävä loppu tähän peliin, jos Aki nyt vaan pystyy hoitamaan oman pöytänsä. Tietysti seuraavan erhän Janilla breikkiä oma paikka päästä kokeilemaan. Vasemman puolemmassa pöydällä irrotettiin siinä Magic Crackia, ja pelitilanne siellä siis Juva johtaa 6-3. Hyvin siinä Akella jätti itsensä lähemmäs sivuvalliin. Tollaisissa lyönneissä se ei haittaa, että ollaan lähellä, kunhan siihen tulee pieni leikkuu ja pystyy irrottamaan itsensä seiskalle. Ja nopealla työskentelyllä ilman ylimääräistä draamaa, niin tämän pilliysin jälkeen Aki Heiskanen 7-8 tulokseen. No niin, ja aika lailla aplodeja alkaa kuulumaan. Kyllä tässä jännä peli on saatu aikaiseksi.
täytyy kyllä tietysti oman salin poikaa. Tai no mitä se nyt poittelee enää. Jani Siäkkistä tässä näin vaan tsempata, koska hänellä on aikaisemmin kaudesta ainakin 2 tappiota ihan loppukuppipeleissä Aki Heiskaselta. Ja nyt olisi mahdollisuus sitten ottaa kauden tärkeimmässä kisassa niin voitto. Peli siis 8-7 Janille. Nyt on tärkeääkin tärkeämpi paikka. Oma breikki, aloitusparti tähän. Ja se olisi jo kirkkaamman näköistä mitallia kaulassa. Ja yleisössä jollain puhelin soi. Jani käy katsomassa vielä templeillä teisen pakan, onko pallot kiinni toisessaan. Tietää, että on tärkeä breikki tulossa. Ja kun näette vasemmalla vähän lyönti hyvästä tekniikasta. Kasen muuten nätimmän lyönnin siinä näitte. Appasin käsi oli hievahtamattakaan, se ei sivu suunnassa, niin se ei elänyt. Päinvastoin se oli luotisuora juna ja ihan loistava alepallo ja siitä pikkasen piikin kautta ehkä hyvällä tuudellakin päällä. Jani Siäkkisellä ykkönen koppaan. Enemmän kuin hyvä breikki. Ykkönen meni siis keskisäkkiin. Ja kivi on aivan kakkosen päällä. Ei ongelmapalloja. Nyt vaan hermot kasaan. Nyt Jani. Nyt. Tässä se on. Siinä se kirkas mitalli odottaa ottajaansa. Paljon puhutaan biljardista, että onko se urheilulaji. Kyllä tällaisessa paineessa varsinkin niin nämä olosuhteet. Siinä on paljon henkistä kanttia, mutta tarkkuutta myös vaaditaan. Nämä bussit ei ole mitään pubibusseja, ne on tiukat säkit. Oi oi, no. Siinä ehkä vähän liki menee. Kivi ihan yritti ehkä vähän enemmän pitää paikallaan stopparinomaisesti, mutta siihen jää kyllä leikkuulle kolmonen keskelle. On valtavat paineet tällaisessa tilanteessa tietysti, kun tietää, että nyt olisi mahdollisuus ottaa se voitto. No niin, siinä viimeiset tähtäykset. Jani asettuu lyöntiin. Tietää, mihin pitäisi lyödä, mutta ei vielä laskeudu alas. Ottaa oman aikansa ja tietää, että on tärkeä pallo. Siinä on linja. Siinä on osumakohta. Nyt katse kiinni kohdepalloon, lyöntiin. Ja kevyt lyönti ja koppaan. Mutta onko sittenkin, vaikka lähtikin hyvin kevyellä lyönnillä tekemään, niin tuo nelonen. Siinä on vielä paha takamaski, niin sanottu Chinese snooker, kiinalainen maski, takamaski. Joutuu nostaa kepin aika pystyyn. Hankaloittaa vietävästi tuota lyöntiä. Tai sitten seiftaa. Mutta sekään ei ole helppoa tästä asennosta tai tästä asetelmasta. Vasemmalla pöydällä tällä ysillä appas 4-6 tilanteeseen. No niin, keppi pystyyn. Ja seiftiä. Sivu pääty. Nouseeko liikaa? Ei taitaa jäädä näkymiin, kyllä 9 ei blokkaa.
Pas 4-6. Sielläkin on hyvä taistelu menossa ja kavennetaan tilanteita. Aki kattoo ylilyönnin mahdollisuutta siinä. Kutonen vähän hankala blokkaa vasemman kulmapussin. Suoraan kulmaa tietysti yksi vaihtoehto. Aki on näissä superlyönneissä hankalissa paikoissa tietysti lähes kuuluisa siitä, että hän löytää näitä vielä hyökkäyspaikkoja. En tiedä, lähtikö hakemaan tuossa ylikulmaan oikeaan ylikulmaan. Se oli avoin pussi, mutta hankala leikkuu ja kivi nousee kyllä sivualliin. Kohdepallot on aika ylös. Jari pyytää pallon puhdistusta. Tässä tosiaan erittäin hankala lyönti nyt kyseessä. Se on niin kaukana siitä kulmapussista, että tuohon pitää sellaisella kohtuun rauhallisella forcella työntää niin sanottu pocket speed, eli lyödä rauhallinen lyönti, että tuo kulmapussi ei röpötä, se ottaa sen sisään. Mutta silti sen verran, että nostaa kutoselle ton seiskan ohi. Tai sitten jos luotto on kohdellaan, niin vähän kovempaa. Ei, nyt tulee rauhallinen lyönti. Leikkaa liikaa. Mutta jättää vissiin maskiin. Päälläveto olisi ollut ihan kohdellaan, mutta tosiaan leikkaa pikkasen ohkaiseksi ja päätyvallen kautta pomppaa tonne ylös. Varmaan ainakin leikkuu maski, eli niin sanotusti ehkä näkee pallon, mutta ei säkkiin. Sitä ehkä Aki kattoo. Tai sitten joutuu lyömään kattoon tuolta oma ykkös maskipaikko, eli jos päätyvallin kautta, sivuvallin kautta, kaksi vallia osuma ja lähettää toi kohdepallo toiselle puolelle pöytää. Edelleen katsoa, että olisiko se alla. Toivoo. Siinä voisi ehkä banaanilla kautta svervellä. Eli nostaa keppi pystyyn. Pakottaa oikealla alapuolen sivarilla. Suora osuma. Katsotaan. Sitä lähtee yrittää. Ei kyllä. Se on vaan liian ohkainen. Se seiska oli siinä sen verran tiellä kuitenkin, eli Aki tiesi, että osuma tulee, mutta yritti hakea vielä sivarilla paksumpaa osumaa ja ei onnistu lyönnissä. No, kohdepallo edelleenkin on melko liki mallia ja tää kulma ei ole helppo, mutta Janilla on nyt näkyvä pallo alla. Pikkasen ehkä haastava säkitys, mutta kyllä tämän pitäisi mennä. Ei. Jani siinä tilanteessa päätyy yrittää safetyä ja joo, kyllä se oli vaan liian ohkainen sitten. Hän totesi, että safety olisi parempi. Mutta valitettavasti nyt kyllä pallo jää näkyviin ja tässäkö oli, tähänkö kaatui kirkkaan mitalin unelma. Ei ole, kyllä tässä on hermat pinnalla molemmilla. Aki taitaa jättää itsensä maskiin seiskan taakse. Jälleen se seiska kummittelee. Ja nyt katsotaan kanssa, voisiko banaanilla yrittää. Edellinen ei onnistunut. Pitäisikö ottaa hyppypallo?
hyppykepillä lyönti on tässä vaiheessa tietysti hankalaa, kun keskellä pöytää toi kivi joutuu kurottaa lyhyen kaverin hankin aika paljon. Mutta ilmeisesti, joo kyllä, hyppykeppi haettiin. Nyt nähdään sitten vähän kurotusta pöydän päälle. Ja jalka nousee, toinen jalkaan pitää pysyä maassa. Hyppykoppaan, pieni nakki, ai ai. Siinä olisi ollut loistava päälleveto, mutta pieni hipaisu seiskaan kääntää ton kiven tuonne sivuvalliin. Ei ole helppo nytkään. Toi vielä voisi taipua ohkaisella kulmaan, mutta kivi lähtee poispäin kasista. Ja sitten siitä tulee hankala. Jos tästä lyö tosi ohkaisen keskelle, se on oikeastaan itsemurhauhut, niin siinäkin voi olla, että liian kovalla lyönnillä karvokaa kivi, joten en tiedä, yli keskelle, superhyökkäys, ei. Aki ottaa kyllä oman aikansa tämän lyönnin kanssa. Jännittävää, eli nyt lähdetään varmaan lyömään ohkaista kulmaa. Ei. Ei kyllä. Akila oli tässä näin ihan hermot hallussa ja strateginen lyönti. Safety ja ysin taakse ja siinä kasi blokkaa päätyvalliosuman ja Jani on pulassa. En tiedä, näkyisikö siitä vielä ihan ohut siivu. Edellinen safety meni Janilla mönkään. Nyt kaikki peukut pystyy siellä Janin kannattajilta. Kyllä, löytyy osuma sieltä. Kivi juoksee. Saattaa riittää. Voi vitsi, että jännittää nyt kyllä. Kyllä tää Aki varmaan hyökkäävältä luonteeltaan kumminkin pitää tätä paikkana. Jos tästä seiskan lyö ohkaisena, voi saada nakin kasiin ja toivoa, että kasi jää säkitettäväksi. Jos ei. Mitä sitten? Mitä mahdollisuuksia tässä on? Safety. Seiska päätysivu. Toinen päätyvalli ja kivi siihen kasiin liimaksi. Ei, siinä hyökättiin. Se oli täysi hyökkäys. Kävi vielä toivomassa, että olisiko voinut jäädä kivi ysin taakse, mutta ei. Aki haki hyökkäystä. Ai, se oli virhearviointi. Aki haki seiskaan kulmaa nakkia siihen kasiin ja toivoi, että kasi jää lyönnille. Mutta nyt on Janin paikka. Tässä voi näkyvää seiskaa lyödä ohkaisena keskelle tai ohkaisena kulmaan. Ohkaista keskelle, se on two way. Ja samalla voi jäädä maskiin, mutta enpä tiedä, tosta olisi ollut aika inhottava lyödä kyllä kasiakin. Joskus on selostajankin vaan todettava, että ei osaa sanoa, mitä siinä yritettiin, mutta näkyviin se jäi ja Aki löi sen koppaan, pikkasen se röpötti. En voi sanoa, että toi kyllä tulee sattumaan Jania, jos se näihin jää. Siellä oli se oma huono safety ja nyt Akilla mahdollisuus kaventaa kontraan tai nousta kontraan. Pitkähkö? Ysi spotilla tällaisia peruspalloja kyllä treenataan niin paljon, että jos hermot vaan pysyy kasassa, niin Aki naulaa tämän kulmaan. Mutta jos hermot ei pidä, kyllä pitää. Aikamoinen trilleri saatiin tästä semifinaalista. Penteleviä 8-8.
tuossa, jos miettii tota, noita paikkoja. Meillähän on tätä jossitteluvaraa, niin mitä mieltä olette? Yrittikö Jani sitä keskelle? Vai oliko safety alun perinkin mielessä? Kyllä varmaan pro-pelaajat sanoi, että siinä safety yritettiin, mutta kyllä se etupiikki niin liki oli, että se olisi mennyt valahtanut säkkiinkin. En tiedä. Kontra. Hill 88. Yhdestä erästä kiinni. Edellisen breikkas Jani. Ei päässyt tekemään tiliä siitä. Nyt nähdään Galaxy Unitedin Aki Heiskasen Suomen ranking 1. Viimeinen breikki tässä semifinaalissa. Pakkan tarkistus. Ilmeisesti pikkasen on palloissa vielä jotain hierottavaa. Huhhuh. Nyt on varmasti molempien kannattajien sormet solmussa asti kuulee ja peukut pystyssä. No niin, breikki. Meneekö ykkönen keskelle? Ei mene, mutta kulmapallo menee. Ja ykkönen jää näkyviin. Ei niin sanottuja klimppipalloja. Layoutti ei nyt ehkä, siis pallojen asetelma ei mikään maksimaalisen helppo. Pari palloa valleissa kiinni. Ensimmäinen lyöntikin joutuu tekemään pienestä takamaskista. Mutta ehkä stoppari riittää päälle vedoksi. Vasemmalta pöydältä kerrotaan se, että pelitilanne Markus Juvalle 7-4. Appas Almari jäti siellä pöydällä. Mutta tässä oikeanpuolimaisella pöydällä Aki Heiskanen kontrassa oma breikki. Ykkönen menee ihan päin mäntyä. Se oli sen huono lyöntöasento ja hermot yhdessä ehkä. Jani Siekkisellä paikka. Huomaatte jännityksen. Jani kokee, että käsi ei kulje ihan oikein. Uudelleen asento. Ja röpöttää. Mutta röpöttääkö valliina kulmaan asti? Kyllä, varasäkki. Ysipallossa ei tarvitse maalata, eli kohdepallo riittää, kun se uppaa jonnekin. Ykkönen röpöttää kulmaa tosi liki ja tulee vastakkaiseen kulmasäkkiin. Tää voi joko purkaa tai lisätä paineita. Pelaajan oma asenne ja mielentila ratkaisee tässä, sillä tällainen onnenkantamainen voi vähän tuntua sitten, että ei ansainnut sitä. Jänikin pahoitteli, nosti käden ylös Heiskaselta, mutta onko tarpeeksi kovuutta hyväksyä se onni ja jatkaa eteenpäin, koska onnet tasoittuu pitkässä juoksussa, niitä ei tarvitse pahoitella. Ei. Kakkonen ohi, mutta taas onnen kantamoisella kivikolkkaa ylimääräisen pallon kulmaan. Nyt ei ole kyllä enää säkitys alla. Tai ainakaan helppo. Kakkonen on kohtuun lähellä päätyvallia ja toi kulma on, se on sitä 90 astetta aina niin liki, että Janilta siitä kypsä safety. Hyvä safety. Hyvä forssikontrolli. Ja ei ainakaan suoraan osumaan kisaa, mutta tietysti oma ykkösellä voi sellaisen purkupallon tehdä, että tästä voi olla vielä Janikin maskissa, eli
Aki käy katsomassa kulmaa, mihin pystyy osuu. Siitä voisi yrittää kakkosta keskelle tai kulmaa. Hän lyö ekaksi tuohon vasempaan sivuvaaliin ja siitä kimmokkeena osuu kakkoseen. Jos se ei mene säkkiin, se voi livahtaa ton toisen pallon taakse se kivi ja katsotaan. Ei kumpaakaan nyt ei. Kakkonen nousee näkyviin, se ei onnistu. Mutta se tulee näkyviin, mutta ei millekään helpolle säkitykselle. Hyvin huomaa, miten paineetkaan on kasautunut tämän ottelun aikana ja nyt kaksi viimeistä erää on ollut tällaista hyvin jännittynyttä peliä. Virheitä tulee. Se ei poista tämän pelin laatua. Tämä on tuttu tilanne. Näitä ollaan nähty näitä tällaisia kontrafinaaleja. Ei välttämättä ehkä tämä kultsaa niin paljon, mutta tiedetään, että tässä kohtaa vaan se adrenaliini, jännitys, kaikki alkaa kouriin, niin tuntuu, että ei edes näe välillä noita leikkuita enää samalla lailla kuin treenipeleissä. Ui. Oh, hieno. Hieno paineenalainen säkitys. Siinä oli ohkainen kakkonen oikeaan kulmaan ja keskeltä reikää. Ja ihan rauhallisella forssella, että päälläveto niin on mahdollista jatkaa tästä. Ja jos live score tulosseuranta on ajan tasalla. Siinä siitä pocket speediä, toi ei olisi kyllä kovalla välillä mennyt. Se kohdepallo osui tuohon sivuvalliin jo ekan timantin kohdalla ja kyllä se siitä vaan sitten, kun se oli rauhallinen lyönti Janilta, niin se uppoo vaikka irtosikin tuosta sivuvallista. Niin, jos tuota tulosseuranta pitää paikkaansa, niin vasemman puolen peli siis 7-4 Juvalle ja 11 freimiä siis pelattu siellä ja Siekkinen, Heiskanen pelannut samassa ja 16 freimiä ja tilanteessa 8-8, 9 voittoa paikasta finaaliin. No niin, Jani. Ja taas, no, kyllä siihen hyvä leikkuu ja ei ole pitkä matka. Hyvä leikkuu. Mä katsoin ekaksi, että jää lyhkäiseksi, mutta ei hän pilliksi sitä olisi halunnutkaan. Nyt yläpalloa, vähän vasenta yläpalloa. Kivi tulee päätövallista. Ehkä vasemmalle puolelle tuota seuraavaa. Olisiko toi 7? Kyllä, sinne niin, juuriani sinne niin. Älä tee nyt mitään ylimääräistä vempuilua tai tempuilua sillä kivellä. Pallot säkkiin ja joo. Siellä Ville Pasanen taitaa painaa Kaisan poikki. Kahteen voittoon peli päättyy 60-1. Toka freimiä 2-0. Ottelut Ville Pasaselle Ritsistä. Ja ensimmäinen Kaisa finalisti selvillä siis Ville Pasanen. Appas asettuu takas lyöntiin siellä 4-7. Ja tässä oikealla kontra. Siitä se jää vähän lyhyeksi kivi. Eikä niin vähäkään tässä vaiheessa. Toi tuntuu kilsan lyhyeltä toi lyönti. Mä tiedän ton tunteen. Sen verran harrastelijabiljardiakin tullut pelattua, että tää tuntuu hankalalta tässä vaiheessa. Ja noin vaan yksinkertaisesti lyönti jää käteen ja nyt se tarvitaan se paikkolyönti. No se on kun keilailussa ei ensimmäisellä onnistuta, niin toisella on mahdollisuus paikata. Tässä se on. Vähän heikko päälleveto. Nyt hyvällä säkityksellä. Mahdollisuudet omassa kädessä. Kaksi lyöntiä vielä, Jani. Kaksi lyöntiä ja finaali. Monta kertaa tarkistetaan se kulma.
katse kohde palloon. Sahaus. Ei, ei sinne päinkään. Voi helvetti. Anteeksi. Täällä eläytyy niin itsekin. Voi. Jääkö se ysin taakse vielä maskiin? Vieläkö voi olla paikka? Joo, kyllä huomaatte, että olen pikkasen Janin puolella tässä näin. Se johtuu siitä, että luontainen tilanne on aina altavastaajan puolella olla. Siinä se lähtee kontralyönti. Onko se alla? En näe täältä. Ei ole. Safetyä lähtee yrittää. Onko se ysin takana? Onko se ysin takana? Se on maskissa. Aki voi olla tyytyväinen lyöntiinsä. Niin voi olla myös Ville Pasanen. 2-0 Kaisan voitto. Ja finaalipaikka. Ville jää jännittämään tuohon selostajan viereen tuota lyöntiä ja Aki saa kyllä raikuvat aplodit tuosta safetystä. Jos tässä nyt pitäisi pyörähdyksiä laskea, niin pelkästään 3 niitä maskeja ja vaan vääriä säkityksiä on tullut jo Janille, mutta mitä sitten, se on 9 palloa. Nytten taistele Jani. Ohilyönti. Ei. Siinä yritettiin oma ykköstä ja epäonnistuu. Maskissa Janilla paikka. Ja näinkö se menee pitkän johdon pelin jälkeen. Peli tasoittuu ja Jänis tulee rinnalle ja vetää viime metreillä ohi. Eihän tätä pidemmälle olisi voinut Jani johtaakaan. Kyllä se niin on. Tämä uskomaton ottelu päättyy. Ja se päättyy. Aki Heiskasen voittoon. Aki Heiskanen finaaliin 9-8. Kättelyt ja ottelu on valmis. Nyt on kyllä uskomaton. Tää oli ihan sanattomaksi vielä tää loppu. Hurja tilanne. Jani on pelannut Akia vastaan monta kertaa ja ei vieläkään sitä kuuluisaa voittoa. Niin lähellä se oli dominoiva alku. Selvästi niin kuin kaikki paikat ja tahto ja taito olisi riittänyt, mutta ei sittenkään, ei loppuun asti. Aika moni oli puuliystäviä tässä noin. Kun Kaisa on loppu ja toinen semifinaali poolista, niin yleisö päättää ottaa breikin tähän kohtaan. Se onkin ihan hyvä paikka ottaa breikki, sillä 12 alkaa sitten uudet lajikierrokset täällä näin. Me tulemme lähettämään lähetystä koko päivän. Ei välttämättä ihan joka... Ihan välttämättä ei joka ottelusta tule aina selostusta päästriimistä, joka seuraa tuolta ylemmältä tasolta näitä Kaisa, Kara ja pyramidiotteluita, niin siellä selostusta pyritään ylläpitää kaikkien otteluiden ajan. Seuraavaksi meillä taitaa alkaa... No itse asiassa nyt täytyy vähän luntata noita lähetystietoja. Käsittääkseni täällä on vielä naisten, junioreiden ja 60-pisten poolifinaalit ollaan pelaamassa. Tarkistetaan tuosta aikataulusta. Eli 12 alkaa alle 18-vuotiaiden finaali. Alex Renard, Galaxy United vastaan Jesse Kivelä, PMPA. Ja
samaan aikaan toisella pöydällä miesten 60-pisten finaali. Pertti Termonen Champoolista vastaan Henrik Grahn HSK herras. Olisikohan se ollut se herra, Suomen herrasmiesklubi? Ei, nyt en osaa, en uskalla edes arvailla. Kolmelta alkaa naisten finaali. Marika Poikkijoki, Jenni Saimeen. Rollingi vastaa Ritsi siinä. Ja sitten miesten finaali, johon siis Aki Heiskanen pelasi juuri itsensä ja toista semifinaalipöytää. Odotellaan tässä valmistuvaksi. Eli Abbas vastaa Markus Juva. Ja se alkaa myös sitten se finaali kolmelta, jos aikataulut pitää. 12 alkaa myös muilla pöydillä pelejä, eli Kaisen toinen semifinaali Kari Kallio vastaan Sami Karttunen. Karan toinen semifinaali Johannes Kauhanen vastaan Toni Hannula. Pyramidin toinen semifinaali Markku Koponen vastaan Tuomas Komi. Ja Snookerin toinen semifinaali Robin Hall vastaan Mika Karhu. Robin Hall varmasti monia viehättää, joten siellä mahdollisuus seurata snookeria ilman selostusta suorana lähetyksenä myös sm.spil.fi, ja sieltä löytyy linkit näihin striimeihin. Snookerissa tosiaan Robin Hall, Mika Karhu varmaan yleisöäkin vetää paikalle katsoa meidän ehkä parhaiten kansainvälisesti menestynyt biljardistia. Mika Immonen tietysti ehkä vielä aktiiviurallaan enemmän näkyvissä, mutta Robin Hall siis main tour pelaaja Eurosportillakin selostanut, ja hänen peliotteitaan päästään katsomaan siis kello 12.00 reilun vartin päästä. Poolissa jatkuu toinen semifinaali. Abbas Al-Mariati vastaan Markus Juva. Ja peli tässä näin. Juvalle 7-5, mahdollisuus mennä 8-5 johtoon. Joo, tuolla sen verran sanotaan nyt, että päästriimilähetyksessäkin, jota mä kutsun nyt päästriimiksi, eli tuo, joka on lähetyskameraan tuolta ylhäältä valoista, ja missä Jarno selostamassa, niin sieltäkin tulee nyt tätä finaalilähetystä, eli jos haluatte avata kaksi ruutua samaan aikaan, niin voitte seurata kahdesta eri kuvakulmasta tätä semifinaalin loppua. Kolme palloa, kutonen tosiaan kulmaa, mahdollinen helppo päälleveto tässä näin. Keskipalloa, ehkä pikkasen vasenta sivaria tai sitten pienellä alapallolla. Pelataan samaan paikkaan, missä Markus itse seisoo. Seiska keskelle, hyvä kulma, voi juoksuttaa, mahdollisuus ehkä vetää stoppari. No. Siihen jää kulmaa ysille, mutta todennäköisesti se riittää ihan hyvin Markukselle säkitykseen, ja silloin peli menee 8-5. Katsotaan. Oho. Markus ei tyytynyt ihan hissuttelemaan, vaan lähti hakemaan siinä parempaa päällevetoa juoksuttamalla kiveä useamman pallin kautta. Yrittää tietysti avata peliänsä ja lyöntiä. Sama kulma ehkä olisi ollut mahdollinen jättää ihan vaan valuttamalla, mutta tietysti melkein niin kuin urheilusuorituksen kannalta parempi lähtee hakemaan niitä lyöntejä silleen, kun niitä pitääkin ehkä lyömällä. Markus tekee tässä rutiini 9 pussituksen ja 8-5 johdossa.
Tosiaan, jos haluatte, voitte kuunnella Jarmon selostusta välillä. Me pidetään pieni breikki ja jatketaan otteluilla 12 tai sitten kun pelit käynnistetään tässä puulipöydällä. Eli Markus Hyvä näyttää tässä vievän pelin 8-5 johdossa. Toisaalta niin oli myös Jani Siekkinen viemässä Aki Heiskasta, kunnes hurja nousu Akilta ja kontrassa voitto. Nauttikaa pelistä.
pysäytellään striimi, että saadaan eri matseihin noi lähetykset tallennettua. Jatkuu kyllä pelit 18-vuotiaiden ja miesten 60-pisten matseilla.